totta kai niin kuin isot pörssiyhtiöt ja muutenkin isot konsernit, joillä on isot resurssit, kyllä he käyttää todella hienosti sosiaalista mediaa, perinteistä mediaa ja kaikenlaisia muita viestinnän keinoja, osallistuu erilaisiin tempauksiin, järjestää kampanjoita. Et se menee todella hienosti, mutta sitten on kyllä paljon semmoisia, jotka joissa on, se on vähän niin kuin tämä digitalisaatio, että osa tulee hyvin, tai osa on päässyt hyvin kärryille ja osa sitten tulee vähän perässä. Jos ei ole tunnettuutta, niin sitten kyllä se yrityksen brändiäkään aika vaikea rakentaa. Et kyllä mainetta aina tarvitaan julkisuutta ja näkyvyyttä. Norppalive oli WWF:ltä kyllä aivan erinomainen veto, koska siinä hyödynnettiin sympaattisella tavalla nykyaikaista teknologiaa, tuotiin se kaikkein ulottuville. Saatiin live-kuvaa tämmöisestä luodosta, jossa sitten katsottiin, että missä se norppa kulloinkin näkyy. Totta kai ihmiset tulee sitten jännäämään, että onko siellä taas, se leviää somessa sitten tosi hyvin. WWF:n viestintä perustuu faktoihin. Se on meidän viestinnän kivijalka. Sen jälkeen me tehdään totta kai työtä isojen ympäristöongelmien parissa, vaikeiden asioiden parissa. Ja meidän pitää pystyä herättelemään ihmiset toimimaan, ja silloin tunteiden herättäminen on se keino. Meillä WWF:llä, niin kuin varmaan monella muullakin toimijalla ja organisaatiolla, kalenterit täyttyy tietyistä asioista, mitkä on vaan hoidettava, mutta samalla on äärimmäisen tärkeää, että on mahdollisuus ja on halu ja vainu tarttua pinnalla oleviin keskustelun aiheisiin silloin, kun se on mahdollista. Hyödyntää niitä sitten omassa viestinnässä. Kyllä se suomalaisten helmosynti on se, että mieluummin tehdään sitä, mikä on niin tuttu ja turvallista, eikä välttämättä heti sitten lähteä kokeilemaan jotain uusia juttuja. Mutta siitäkin on kuitenkin hyviä esimerkkejä. Meidän kaikki työ perustuu yhteiskunnalliseen keskusteluun, osallistumiseen ja poliittiseen vaikuttamiseen ja siihen, että me saadaan muutosta aikaan.